täällä Hakametsän jäähallilla, joka vakavasti puhuen on yli 50 vuotta vanha halli. Viime aikoina lokaa saaneen Ilveksen ihanat tanssijat on täällä tänään haastattelussa. He kertovat 1, 2, 3, 10 faktaa jääkiekkoilijoista. Olkaa hyvä, likat! Mä itken jo nyt! Ai hitto, täällä kirvelee! Oh. Siis mitä hienoa tässä on? Mä en ymmärrä. No Susanna, kerro meille ruokakulttuurista! No ainakin täällä Tampereella Edun herkkukeitaan liikevaihto koostuu pääosin lätkän pelaajien rahoista. Ja loppupalkka lienee kiinni siivissä. Siis mistä noi ostaa farkkuja? Anna tuu ajatelleeksi. I like big butts and can Siis mä en kestä tätä sun tukkaa. Tää on aivan ihana. Laura, näin parturikampanjan näkökulmasta, niin tämä takatukkamuoti, joka näillä jääkiekkoilijoilla on aivan järkyttävä. Joten eiköhän hankkiuduta tästäkin eroa. Mistä ne ei saisi sakkoja? Mun poikaystävä kerran sai sakkoja siitä, että se laittoi meistä kuvan someen. Sitten saa sakkoja siitä, että on myöhässä. Ne ottaa selfieitä, ottaa kuvia, julkaisee kuvia sinne ja tänne. Kummankaan olisit mieluummin? Selänteen vai koivun? No selänteen tietenkin. Mutta taitaa olla niin, että lätkän pelaajat vetää puoleensa vaan missejä ja fitnessmimmejä ja toisinpäin. Mut siis faktahan on se, että ei nää äijät sais niitä mimmejä, ellei ne pelaisi lätkää. Vaan selänteellä riittää. Ei vitsi, siis anteeksi, mä oon ihan sairaan myöhässä. Toi jäähallin parkkipaikka on ihan täynnä mopoautoja. Ei siellä saanut autoa minnekään. Kaikillahan se on haaveena. Niin, mutta todellisuudessa sitä pelataan pleikkarilla kotisohvalta. Tsekkaa mikä mulla on täällä. Mennään pelaa. Mä sanoin kirosana! Tarviiko tätä kommentoida?